Moi, mä oon Riitta Erämaa ja toimin Mehiläisessä työvalmennuspalveluiden yksikönjohtajana. Mä oon tehnyt pitkän työuran ohjaavassa työssä ja mun mielestä se on todella merkityksellistä ja antavaa työtä. Ja sen vuoksi teen itsekin tällä hetkellä ohjaavaa työtä työvalmentajana Mehiläisessä pääkaupunkiseudulla. Nyt läpikäydään niitä asioita, joita kohtaan kanssanne tilanteissa, jossa työura ajoittuu 30 ja 60 välille. Sinne kohtaan lukeutuvat niin kutsutut ruuhkavuodet, jossa perhetilanne, pienet lapset vie yhtä lailla aikaa työn rinnalla, tai ikääntyvät vanhemmat kaipaa hoivaa ja huolenpitoa, tai voi olla niin, että oma harrastustoiminta on tavoitteellista ja haluaa jättää sillekin aikaa. Tähän ajanjaksoon lukeutuu myös aika, jossa ehkä halutaankin jo ammatillisesti kehittyä enemmän ja mietitään uudelleen työuran suuntia ja mitä itse toivoo työuraltaan. Silloin kun sitä aikaa pitäisi suunnata paljolti perheeseen ja samanaikaisesti omaan työhönkin, niin voi kokea aika vahvastikin riittämättömyyden tunnetta. Työ voi olla sen kaltaista, että sitä tehdään tiiviisti tiimissä tai ryhmänä, jolloin poissaolo tai erilaiset työaikajärjestelyt voi tuntua aika vaikeilta. Työhön voi sisältyä paljon matkustamista tai myös vaikka niinkö semmoista odotusta, että tarvitsisi joustaa sen työajan suhteen. Työssä voi olla vaikka messutapahtumia, milloin odotusarvona on, että osallistuu niihin viikonloppuisin. Silloin ne lasten hoitojärjestelyt voi olla hieman haastavia, jos molemmat vanhemmat käy työelämässä.